Moikka vaan kaikille, se on Nova ja tänään me pelaillaan vähän Hunger Gamesia Kertsin kanssa. Sen ääni ei kuulu siis. Kertsin ääni ei kuulu, anteeksi sitä. Noniin. Mutta mennään. Sun taakse. Okei. Mä feilasin aloituksen. Vitsit mä oon hidas. Tuu sää, mä oon Sulla on lagaa samalla lailla kuin mulla. Tää vähän lagaa. No ihan sama. Noniin. Ok. Ai. Ai. Oota, tapahtuuko sulle mitään? Ei täällä ole ikinä chestiä. Mä aina menen jonnekin taloon, eikä siellä ole ikinä. Oota, Mä feilaan! Se on joku speedhackeri helkkari. Toinen tyyppi. Ei täällä ole edes asetta. Joo, mä feilaan. Ai se kuoli fall damagen. Oota, mä menen tekemään itselleni Iron Miakan. Mä saan ihan just Iron Miakan. Missä se on vielä? Ei täällä oo oikeesti. Eiks täällä oo? Mä lähden tänne ylös. Onks siellä crafting table? Mä löysin crafting tablen. Vähän niinku Deata ja Master. Ei ku Deata ja Master. Siinä yhdessä videossa. Missä oot? Missä? Missä oot? No vaihaan ne varmaan versiota tän jälkeen, kun täällä alkaa... Joo, nyt mennään. Tuolla on freeze. Miksi me sinne mennään? Me ollaan ihan just freezissä. Ehkä. Toi Jebsu on hacker. Jebesu on hacker. Tai ainakin tyypit. Hei, tuolla on freeze. No ei, suppler drop. Tuolla. Mä näen suppler dropin, Seuraat sä mua? Hyvä. Hei, jos me saadaan toi, niin sitten me rektotan. Ajaa, chestplate. Chestplate, nahka.
Tyyppi, Mä kuolen! Hei, onks sulla mulle kamaa? Heitä. Mut onks sulla kamaa? Siis kamaa. Kolkit blokki. Se mä näen sen. Mä saan tuolla chestplatein. Hei, heitä chestplate. Sä sait sen, heitä! Heitä! Oota, mä tyhjennän kamaa. Forever. Joo, kuvaan. Yes. Mä unohdin, että mä kuvaan edes. Käynnistikö se muuten deathmatchin? Ai jaa, onks yksi meitä vastaan? Hei, me sniikkiin. 70 blokkia. Se on rekt. Se on tuolla sun edessä. Se povaa, mä en näe sitä. Väistä! Okei, hei, anna, mä otan Iron Chestplate. Monta armor-palkkia? No... Okei, eli sulla on siis... Onks sulla... Niin muuten onkin. Oota. Mulla puuttuu 4. Heitä kengät pois ja ota nahkaset. Paljon sulla nyt puuttuu? Hyvä. Sitten. Ei saa käyttää Hilt Smashia tai sitä. Ota. Okei, jään yteen nyt. Sä komboot mun motherfucker. Se oli semmonen. Okei, sä sait muhun kivasti komboa. En mä tähän matsiin. Okei. Se oli tämmönen jakso tällä kertaa, että kiitti, että katoitte ja... Oota vähän. Noniin, turpa kiinni. Noniin. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Kiitos, tykätkää ja kommentoikaa. Kiitos kun katsoitte ja silleen moi... Joo. Tykätkää ja kommentoikaa. Kiitos. Moikka.